Jouki Tikkanen, lämpimät onnittelut. Kiitos. Millainen olo on? Ainakin hymyilyttää. Joo, tosi onnellinen. Ei voi muuta sanoa. Tosi onnellinen. Oliko tämä sellainen unelmien täyttymys saavuttaa MM-finaalipaikka? Joo. Oli niin kuin tavoitteena ja nyt tosi hienoa, että se saavutettiin. Kovasti tehty töitä kauan, niin tosi hienoa, että niin kuin se toteutui nyt. No huomenna sitten uudelleen tuohon kisa-areenalle. Joo. Ja 4 välinettä edessä yhtenä päivänä. Miltä se tuntuu vielä päälle? No tosi kiva, että pääsee vielä uudestaan, koska mulla jäi vähän parannettavaa melkein joka suoritukseen, niin sitten pääsee näyttää vielä, että löytyy lisää niin kuin taitoja. Ja sitten no, kiva, että se on niin kuin yhdessä päivässä, koska on ollut jo pitkä, niin ei jaksaisi enää uudestaan 4 päivää, niin tosi kiva. Miten valmistaudut vielä huomiseen? No nyt illalla vaan lepoa ja ruokaa ja sitten aamulla on harjoitukset, käydään kaikki välineet läpi ja sitten illalla kisa. Hyvä tsemppiä kisaa. Kiitos.